Wie eine Blume am Winde beginnt, so wie ein Feuer im eisigen Sinn, wie eine Puppe, die keinem mehr mag, fühl ich mich an manchem Tag. Dann seh ich die Wolken, die über uns sind, und höre die Schreie, die Vögel im Wind, und singe auch manchmal die Dunkel mein Lied, und hoffe, dass nicht gesehen. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Liebe, ein bisschen Wärme, nicht zu oft weinen. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Träume, ein bisschen Wünsche, das wünsch ich mir. Onko ihminen toista kohtaan susi? Homo homini lupus. Silloin kun toinen ihminen hyökkää toisen kimppuun, niin peto on mennyt ihmisen sisällä. Se on surullista, että ihmisessä asuu tällainen peto ja sitä petoa pitää ruokkia ja rauhoittaa. Ihmistä pitää rauhoittaa. Levoton, epävarma, pelokas ihminen hyökkää. Samalla tavalla pelokas eläin hyökkää kimppuun. Olemme sellaisenkin ihminen saaneet nähdä, että Baltian maat itsenäistyivät uudestaan. Neuvostoliiton pakkovallan alta ja Berliinin muuri hajosi. Puoli miljoonaa karjalaista epakkoa joutuivat vetäytymään kotiseudultaan meillä Suomessa. Ja edelleenkin karjalaisten mielessä ja heidän jälkeläistensä mielessä elää toivo päästä takaisin omille kotiseudulle. Unser Vater, der im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Notre Père, qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Donne-nous aujourd'hui notre pain ce jour. Pardonne-nous nos offenses. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Wir sind ein Dank verlossen unserer Karriere und wir möchten diesen Raum zurück. Warum nicht? Was passiert für die Menschen, wenn sie gehen gegen den Krieg? Qu'est-ce qui se passe aux personnes qui ne voudraient pas le bain? La paix, c'est bon pour nous. Nous parlons Slava Ukraini, laulu, ja otamme sen 4 kertaa toistona. Ja tämän yksinkertaista vuoron Artur Rehinkin kappaleesta. Ja me toistamme sen, että Slava Ukraini, Slava Ukraini, Slava. Ja kolmannen tulee Slava Ukraini.
Herojen slava ja sitten tulee slava, Ukrainin slava. Ja tämän me otamme sitten 4 kertaa. Voitakaa tulla siihen mukaan. Petri, säästää.